totuus? Arvoisa puhemies, menneellä viikolla oli uutinen Hesarissa, että Tampereen niin sanottu työlupayksikkö on aivan ylityöllistetty. Siellä kestää ainakin 9 kuukautta, ellei enemmän, ennen kuin saa lausunnon, saako henkilö työluvan tulevaisuudessa. Tämä on paha resurssipula. Aiotteko tehdä sille jotain joko resurssien kautta tai muuttamalla lainsäädäntö? Toinen asia on, että yksi osa Helsingin kaupunki otti nyt nimettömän työnhaun käyttöön, jotta maahanmuuttajat pääsevät paremmin työhön. Erinomainen esimerkki siitä. Tiedämme, että jos on vierasperäinen nimi, olkoon se vaikkapa vain Bogomolov, niin kestää kaksinkertaisen ajan ennen kuin saa mitään työtä. Onko teillä aikeita puuttua myöskin tähän asiaan? Ministeri Ihalainen. Arvoisa puheenjohtaja, todella tästähän tehtiin tällainen yliopiston myötävaikutuksen tutkimus näistä asenteista maahanmuuttajia. Ja siinähän kävi ilmi, että jossa niin kuin vierasperäisellä vähän kielellä haet työpaikkaa, sun kynnys nousta sinne on erittäin suuri. Mutta sitten kun näitä ratkaisuja on tehty, niin sitten yrittäjät on tyytyväisiä. Se on tämmöinen asenteellinen kynnys, jota meidän pitää purkaa. Olen menossa Tampereella käymään, siellä on haasteita muutenkin työvoimapalveluissa, ja haluan perehtyä tähän. Olen nämä viestit saanut, ja musta se on vakava ongelma, jos se tavallaan ruuhkautuu, ja siitä syystä nämä pitkittyy nämä ajat päästä sitten koulutukseen, työhön tai muihin toimenpiteisiin. Et tähän täytyy meidän ilman muuta tarttua. Edustaja Halla-aho. Niin, arvoisa herra puhemies, viitaten tähän Helsingin Sanomien uutiseen siitä, että Helsingin kaupunki on ottamassa käyttöön niin sanottua nimetöntä työnhakua, jossa työnhakijan taustatiedot säilyvät piilossa aina mahdolliseen haastattelukutsuun asti. Helsingin kaupunki on vedonnut hollantilaisiin ja ruotsalaisiin esimerkkeihin tällaisista käytännöistä. Kuitenkin ruotsalaiset ja hollantilaiset lehtitiedot kertovat, että sikäläisten tutkimusten mukaan nimetön työnhaku ei millään tavalla vaikuttanut tai parantanut maahanmuuttajien mahdollisuutta saada työtä. Työnantajan asenteet ovat todennäköisesti aivan liian helppo selitys maahanmuuttajien tai tiettyjen maahanmuuttajaryhmien huikealle työttömyysasteelle. Todennäköisempi selitys on se, että näitä ihmisiä, joita vain keskimääräistä useammin puuttuu niitä ominaisuuksia, jotka ovat suomalaisessa yhteiskunnassa tarpeellisia tai välttämättömiä työllistymiseksi.